Terve. Olisinkin. Joo, tervetuloa uuden videon pariin. Ja tällä kertaa ajetaan ralliautolla rallia ja mennään oikeisiin olosuhteisiin. Ja meillä on pari spesiaali kartanlukijaa kyyvissä suoraan Riftikin maailman varikolta ja osa on vissiin vähän ajanutkin jotakin joskus. Ja puhelin soi. Näin kuvia tunnelmiin. Ei kun piuhan pari. Kaupasta lähtö. Joo. Sille väriksi voi. Ei tuu mitään. Ehkä kuvaa peristä, kun tuli... Paskat housut. Ei, tuli reikä. Viikon vanha. No ei kerro. Tulee tällä vielä. Blump. Lusikalla kun sekoitat, niin se sekoittuu. Nää on tallia, jos se katsotaan meissä. Kösningsspel Zug Erhus der Leistung. 4 tuuman vehkeellä. Tuliko tarra? Tuli. Hyvä. Äkkiä kylki. Uusia sponsoreja. Nyt on hyvää tuota. Tää on pakko olla hyvää tuossa. 80 tarra Viltteri tuli kaupan tekijäksi. Tää mahuttaa. Viltteri on isompi kuin turbo, saata. 5 metrin Volvo ja ei vaan yksi miltteri paikalla. Ei tämä mene. Ei tämä ottaa sitä autosta. Kato, syylerissä kiinni. On. Ei se mene siihen. Pitänyt ostaa se 50 Viltteri, niin olisi ollut lyhempi. No, Villi on musta saanut 17 euroa. Pitää tehdä jokkisen pukata moottoria vähän konttiin päin. Ja siirretäänkö akselit samaan? Niin muuten on. Saanko tätä väkivalolla? Pukka. No ei. Onko tuo lemmari kiinni? Varmaan nappista. Ei oo. No ei oo. Hitsataan tuohon sen. Tuossa lähdetään rälläkällä ja hitsataan semmonen lemmi siihen takaisin. Semmonen Viltterin kolo. Ei tämä ottaa sitä autosta. Nyt se No niin. siinä meni palautusoikeudet. Jopa kahvit. Pakko juu. Meillä tuli aivan huikea idea. Ja mikä menee me vähän teippihommia tulee olemaan ja tänne laitetaan tuohon takapuskuriin Veikkauksen logo, missä lukee, että ruotsalainen häviää aina. Meillä tuli vähän ongelma tuolla, kun Ässän ajat. Kolmelta vetosin 4 tauleen. Puutu. Vehkeet kulmassa niin. Oli vähän niinku hästäkin päällä. Mitä nyt tekee, kerro. Mitä? Mistä minä tiedän? Mitä nyt? Mä vaan ajan näitä autoja. Sehän on se jätkä, se rokkitähti saa. Joo, rokkitähdet on kuule... Näytänkö mä rokkitähdet? Eri pari housut ja aivan Temu-ukko. Tästäkö? Ei. Eli siellä on hukkikselta putki irti. Letku irti.
Nousiko hulluna? Se oli ihan hiljaa. Joo. Ei ollut asiaa. No niin. Tuli semmonen pikku homma tuossa meidän testeissä, että täällä on klappa. Se on kaput. Nestettä löytyy tuolta ohotuspöntöstä ja bensaa ja kaikkea mahdollista, niin sitten meni kansi vahvikin. Nyt otetaan taas hattu pois ja pannaan sinne uusi pahavi. Maanantai. Kello on 4, vähän reipas. Mentiin mannaamaan, että auto on valmis. Joo, ei siis. Muutenhan tämä saisi vaan vahata, mutta Kyllä. Tehdään nyt yksi pikku nopea moottoriremppa. Siinä on toinen turbiina, mikä lyön paikalle. Semmotti. Jatketaan. Hopla. Sairaan olosuhteet pannaan lattialle. Joo, joo. Nonne, ottamaan pois. Pääsin siihen. Oi. Hattu on siinä. Kato. Mantiapaistaja on vielä ihan ehy. No. Männät ei ole kirkkaat. Eli se ei ole ainakaan pyttyihin vuotanut, eli se on vuotanut lohkon ja kannen välistä veet pihalle. Liekkirenkaat on ihan ok. Joo. Ja tosta saapi kumminkin sitten sen 30 pinnaa kassalla alennusta tosta. Joo. Koko roskakin saattaa olla myynnissä. Tarjoukset otetaan vastaan. Olepa tunkkialta pois. Kurkkaa sen. No niin, meppä kurkkaamaan. Takua. Pistetään paikka. Kestää kauemmin. Pistäkää takas. On se näin. Siellä haateja, niin kuin mä sanon. No niin, näkyy olevan. Punaista. Erkka vielä on näkynyt rauta. Aivan hyvä. Sepasta Ferrari, 6.4.2009. Nyt se jo loppu. Niin teki. Se on kato tarkan markan aikana. Se on kuule, melko kovia aikoja eletään nyt, niin pitää vähän niin kauan olla ja myydä näitä vehkeitä. On hyvä siinä raviralla, kato, niin vettää ensimmäistä kurvista pihalle ja kävelee suoraan sinne raviraan paali, kypärän paali. Ei oo pitkän matkaa kato kävellä Niin. Saataskohan me se siihen niinku silleen nätisti. Se tulee se. Tänne päin. Siellä on yksi johto. Onko se? Näetkö sen sieltä? Hyvin liki. Onko se takapäästä? Se on siinä. Se on siinä. Perskin on. Samaa mieleen yhtään. Ollaan jonkun verran mainoksia huulia. No joo. Tähän sopii kyllä yksi kappale. On hyvä, että kaikki laitettiin sen kippoon, niin nätti ottaa. Se on varmaan ollut Juha idea, että on Ei muuten ollut. Aivan varmasti on ollut Juha idea. Juha ei edes ollut, kun otettu tuo kansio. Joo, Ehkä on muuten sinäkin. Sehän muuten meidän orape on. Mitä se vitun viina tuo? Toisella työkaluhkaan ja toisella saatana pullahkaan. Mitä? Pitäisikö lyödä tämä suutintukki kiinni? Saanko mäkin tähän kyllä? Et. Saa. Hakkari tullut. En. Sen on jäivät ventteliin. Mitkä jälkeen? Häh?
ole jätkää mitään muuta kuin meidän jätkiä on olemassa. Nyt on varmaan kyllä höy. Normaali. Niinku tussin päätä pyyhkis. Tiedätkö muuten mitä unta näin viimeellä? Meet joka ekolle jönssiä sekunnin nopein. Sekuntihan riittää. Tuliko piuhoni? Tuli. Hyvä. Hän näkee ennen unia. Mikä on kyllä kova isi. Se Porissakö siellä on? Paskat jutut niinpä musiikkia. Pistää musiikkia niin isolle, ettei paskat jutut kuuluu sitä. Siinä alkaa olleen Panwagenin moottori paikalla. Oliko kamppari? Tuo rakki tähän enää kun me lehtoon, kun vittu vetää jätkää. Se on vähintään, että tyyppi tekee aina. Kato. Ui, ottaa pumpusta. Koodilla meihin 20 pinnaa lehdistä. Loppu se kotiin. Maksat jo. Jakopia on paikallaan ja... Sanopakin mä Maksimille, että moro. Moro. Häh? Maanantaina sai pipoisen rallit on lauantaina. Ei, kyllä huomioon perjantai. Minä poltan tupakan ja juon hieman sokkelisolta. Onko se niin jännittävää? Joo, torstai-päivä, 2 päivää kisoihin. Täällä on kaatopaikalla kasattua ralliautoa ja Densolaiset kuulemma piti olla. NGK on kuulemma tuluppa, mutta Denso on kuulemma sytytystuluppa. Tonnin tulupat. Mersin lentää perseelleen pojan perällä, kun kävi mutka ja hakki viimeisen päälle. Käsipuolen paluu meno tai jompikumpi tai toinen, niin... Toinen niistä. Niin. Siellä kato niin, änkytäpä pikkusen lisää. Niin kierteet on tsököä ja sitten tapellaan nyt tuon kanssa. Tänään pitäisi mennä jarruun. Huomenna on perjantai ja pitäisi tehdä kaikkia muuta judassia sinne, mutta ei. Täällä mennään. Täällä menee turpo paikalle ja sytkäpuoli alkaa olla jo intisen. Puuttuu vähän kuulereita. Jussi aloitti päivän sillä lailla, että tuli hallille ja että keitetäänkö kahvit. Sanoi vaan, että laitetaan töihin. Semmoinen homma, että rupeaa pikkuhiljaa naurattaa. No niin, laitteet käy vielä, kun saadaan loppuhomma tulilla. Juha säätää tuolla. Tässä kaikki ollaan ihan suurin piirtein mintissä. Aurinkokin paistaa. Risukassa. No niin, ei oo pahastikaan. Torstai saa olla ja Jake vaihtaa justiinsa penkkirenkaita alle ja aletaan katsoa. Ei oo vikaa vieläkään paljasta, mutta mikä siellä on. Se rötää. Ei uskalla mennä tonne penkkihuoneeseen, niin mä jäin tänne auton kuuntelemaan Brajaa danssia täysillä, ettei kuule kun se kilahtaa. Ekas oli Viikillä, niin nyt se on jo savukone.
Torstai-aamu. Kartan lukija lähtenyt liikenteeseen. Koko vitun matkan lukenut karttaa. Nytkö lähtee? Oliko mukava ajomatka? Mikäs tässä? Päivää. Päivä. Päivää. Tuohon kättä. Lähdetään aamukahville. Päivää. Lähdetään kahville. Tästähän se on märkä. Niin, mutta kun se on märkä, sieltä saa lohkokylästä. No, mutta eikä se on, minä uskon. No, mutta kun se valluu sieltä lohkokylästä, niin kun se on suihku siitä ikkunasta. Ei kun se on käynnissä. Niin. Kaapista. Mikä se on? Jopa vaakaa se koko kuva. Mä vaan veikkaan, että jompikumpi. Musta sun patenttiletkuista. Marikin on aivan jokkislemma. Se on rallycrossin nousuluokka, niin kyllä. Niin ei saa sanoa jokkispatempi. Menee paljon vahamia. Ei oo tuosta. Katoppa sitä on, kun sitä heilutteli. On se kyllä märkä tuossa. Varmaan se letku vuotaa siihen. No sano nyt, onko se vai ei? Sano jo! Aivan liian isokin se letku siihen lähtee. Se on eka kerta, kun tuolla miehellä oli liian iso letku. Nyt se tulee sen sanoa. Ota mulle selkä. Lohko se on. Mä en sano mitään. Lohko. Se on lohkohalkia. Oot sä ihan tosissas? Kyllä mä uskon siihen. Silloin Pitää aina valmistautua pahimpaan, koska ei... Mitä tekemistä sun uskon kanssa? Mikä on fakta? En mä usko kylläkö itse. No se on tietenkin aivan normaali. Kyllä tätä niin selvää vikkaa näin. Mutta näitkö sä käynnissä, että se tulee sieltä lohkosta? Vai ettei se ole siis pruutannut sitä sieltä lohkon kylkeen paineella? Sekin voi olla. Ja sitten se valuu lohkon kylkiä. Niin. Lähdetäänkö nyt siitä, että se letku vaihdetaan ensimmäisenä? On. Ota se letku nyt kouraan sieltä. Mä näen sen yhdellä asialla. Mulla on jossakin sitä penetraatio, sitä värihommaa. Se on housussas. Mikä? Oletko tuoka penetraatiota nähnyt? Siitä onkin aika. Niin, niin potunnosta on ihan aikoihin heinäkuussa tulee suurin piirtein 4 vuotta. Niin. Niin paha pääponsori, niin sehän voi alkaa töihin väliin. Tuossa letku irti. Tina 5, sinne siis. Häh? Mä laitan vähän 50. Aista Haista Hirviä kauhia. väkivaltaisia. Rumia tuo mies. Nyt tulee joulu. Tulee. Päivää. Täällä on jotakin märkää vitusti täällä. Eikä? Oliko lohkohalki? Mähän sanoin. Oli. Jotakin mä tiedän valavoista. Tulipa tutkittua. No niin on. Passikaa. Kenialaista metallia siihen. Eikö se pidä yhdenpäin? Kenialaista metallia. Kenialaista. No tässä se mulla. Tässä on se mun jätkä. Moro! Tere! Perä.
Ei susta tuu. Ekolta tuutte ilman puskuria, niin mitä sitten teet? Mitä? Jos tuo lentää johonkin mutkan vallalle, niin mitä sillä on merkitystä? Jape kysyi silloin, että oliko vittu jotain. Tää on helvetin hyvä. Tuu kattoo nyt mikä. Tää ei tule kahta pätkää tuossa enempää. Näetkö meille? Tää on Joonan kanssa. Veitseli, niin saadaan herneketut sisällä. Rupes tapahtumaan, kun tekijämies tuli paikalle. Tää raavittiin munia muuta. Täällä ei minkä... Se onkin ensimmäinen pultti, mikä tällä viikolla ehdotti. No, kamera käy, niin mun on pakko esiin. Tuolla jos se mene tukkoon, ei millään. On niin hienossa purkissakin. Se eilinen burgeri, mikä käytiin syömisen, niin sillä menee suonekin tukkoon. Sitä pitäisi laittaa tuonne. No niin, pistetään vähän pikkusen vettä tuohon sekkaan ja ne loput ryynit sekaan. Sekoot. Kes tuota ylhäällä. Syö leristi. Onko pitänyt noin paksua vestua käysikin näin? Oho. Aika ammattiotte. Kenen kanssa olit saunassa? Kenestä me poristin tänään aamu? Niin joo. Oikarikas, me ei lähetä mihinkään saunaan. Ei lähetä, ei. Varmaan ajaa kaivikonnella. Pitääkö se aina meille tulee niin paha mieli? Niin joo. Kaikki on jees. Ota tallista auton pois ja yksinään tuussaat, kun ei oo tommosia huoltojoukkoja, niin noin se rupii ja se piikkirengaskin käryää Kyllä mä sanon, voi jumala. Tässä tehdään lohkon ulkopuolinen betonointi. Kestää 1000 hehtoa. Aina. 2. Kestää se siihen asti, kun se hajuu. Näin korjataan alumiinilohko. Eli vyrstiläistä kemiskiä vaan ja sinne survotaan näin silloin. Siellä on sitten katsottu sylerin paikkaa aina vielä sisällä. Tälleen mennään ainakin 1 rata. Katsotaan mitä kestää sitten loppuun. Ei paljon halenneet lohkot haittaa. Ei muuta kuin kaasupohjaa ja vetu. Jos käyn oikein, niin kyllä mä sinne käyn. Kyllä mulla käsitys on kartaluvusta ollut. On isäni kartturi 90-luvulla. Täällä saadaan ylhäällä sitten kello. Elikkä nyt jos meillä on lähtö vaikka 17.54. Niin sitten just nyt sä sanoit, että 10, 9, 8. Niin. Tai 5 sekunnista lähtee 5, 4, 3, 2, 1 aja. Ja vetoa. Jos me vaihdetaan paikkoja, niin sitten ollaan me täällä. Mä en ymmärrä niin yhtään mitään muuta kuin sen, että niin aivan hyvä toteuttaa. Ja mutta näähän varmaan on tärkeimpiä palli sisäänrakennus ulkona, että ei lähde leikkaamaan tai roikottamaan. Mettään te kuitenkin ei. Kuka tulee toiseksi? Ja jönnisti tulee, niin me muskataan saatana. Mä annan Fennorallin tiekirjaisille kätteen, niin saattaa ajaa Parkanolla asti tuon vitun vehkeen. Eikö tää on mun pohjalainen uho, niin tää saattaa kostaa tuolla huomenna. Mä luulen, että mä saan ekan kilsan aikana vittu sanaa suusta. Ei ole ikinä istunut ralliauton kyydissä. Sit kun se lähtee, mä kysyin, että se kaverin takaa on kartalusia paljon. Mitä mun pitää tietää? Sanoin, että no, eka pitkä suora, kun tulee, niin se jarrutus, se on vitun pelottava. Et siitä kun se selviää, niin kaikki on jees. Mitä se vaan käydä toisella puheella koko mapsia sen vierellä? Kerro siitä, jos tulee semmosia tiukkoja muutkin, mitä ei täällä lue. Niin. Mut sit tähän sun pitää opastaa se seuraavalle pätkälle.
Hyvä, että Mitä sit kun me eksytään tällä matkalla? No sitten te ootte kusessa. Hyvä, että tuon välimallin Kaukonen tuli tänne, niin joku sentään ymmärtää muista nuotteja. Mä oon ollut Kurisa ja Viljen kanssa tuolla. Mä oon ollut rallihommissa tänä vuonna aiemminkin. Joo niin, kato. Vain kuvaajana. No joo, mutta sä oot oppinut sivusta paljon enemmän kuin Mä oon kokenut rallikuvaajana. Äijät saapui. Mr. John Ruotsalainen. Se on vähän niinkö ralliauto, mutta jokkis. Oi saatan. Sitä hiilikuitua kumminkin takaankontissa. Se on samaa värinen kuin tuo korikki. Mattahan se on sekin. Riittääköhän tässä jenka, kun mä istun kyytiin? Jännä nähdä. Lähtee semmonen lämärrettiin ikkää. Tavoitehan ei oo siis... Onko sulla kahta samanlaista vannetta tuo? Ei, se on varmaan hakenut. Peltin vannetta. Minä en kerennyt enää vaihtaa, mulla on noita Frideja sun katsosta. En minä kerennyt noita peltivannetta. Eikö siellä on joku perus alumiinivanteen näköinenkin? Onko sä joltakin Toyota Gazoo Racingilta ostanut tää kärry, kun sulla oli viimeksi semmonen koppikärry, mikä oli varmaan 70-luvun vanerista kasaan. Mahuukohan nää tuon penkki? No mahu. Iso ku saa. Sä nyt Jos ei se sanoa, että iso penkki. Mulla on kaukasen haalari, se on mulla 10 senttiä lyhyempi. Se puristaa ensin täältä ja sitten täältä. Mä en oo istunut kuppipenkissä kertaakaan päällä. Voi olla vittu, tulee oktaavia korkeammalta äänistä. Tää on sitten muu Kaukonen. Joo. Meillä on auto sisään. Meillä on Teemu Kyllä kaikki vetoo. Me on tarkoitus tehdä. Joo. Eikö se tuolla helposti? Eikö sille Jossi tuolla pelannut tehdä? Yöt pitää aina loistaa. Ai jaksa mitään, ei tuolla. Yöt pitää loistaa. Hei sitten niin. Kato, laitetaanpa te muu Kaukoselle vähän valoa. Varmaan, että kauppaa lasoliakin tulee. Tien näyttäjä. Kuka saaren voittaa, se on Kaukonen, Teemu Kaukonen, onneen. Huomenta jätkä. Huomenta. Lähetään täysin. Lähetään rallia niin perkele. Huomenta. Oliko hyvät nuku? Oli. Mitäs järjestys? Noniin. Mitä? Ahdasta on. Kokeillaan, sovitellaan vöitä vähän. Hyvin menee. Joo, ahdasta on vähän, mutta ei se auta. Vähän nafti tää penkki, ottaa olkapäät tuonne ylös. Tää on niinku... Tää on vähän. Taisi olla napsu suurempi penkki vielä. Olisiko meidän pitänyt ottaa Kaukoselta penkkilainen? Se olisi ollut hyvä. Miksi me juttu? No ei, ne on kaikki kiinni. Penkit pitää sillä on. Ei mitään, vetoja. Joo, kyllä tämä tästä kato. No niin Joona, tunnelmia. Mitä? Tunnelmia. Tunnelmia me kohta vedetään ja täysillä. Ja en tiedä. Odotan innolla, että miltä se tuntuu auto vetää katon kautta ympäri.
Tuliko leima? Tuli. Puhtain päästä. Sanoo, että äläkä paskokokko, on niin kaunis auto, mutta älä valehtele päin näköä. No! Tuliko leima? Joo, ei siinä mitään. Joo. Joko. Hyvä homma. Näin on. Muikkukaa. No, joko jännä? Ai että. Vittu, että meitä. Joko mennään, joko mennään. Ai että. Siellä yksi tiikka veti joka tokatta ympäri. Ei muuta kuin toistakaan perässä. Samma reikä. Jos ei nyt ihan heti alkuun, vähän vedän. Ei muuta kuin show päälle. Joo, ketoja vaan. Noniin! Asennetta! Anna! Kättä nostaa! Hyvä, hyvä. Just näin, Hanna. No! Ai että, kyllä mä nautin. On toi ihan yhtä pelkkää hymyä vaan. Joo. Hyvä soula. Helvetti hyvä. Hyvä, että maistuu. Vetoja! Ei muuta kuin vetoja. Kaikki hyvin. Mennään. Yes. Joko kuuluu? Kuuluu. Yes. Tsemppiä.
Varmastikin. Varmasti näin. Aivan hyviä aikoja. Onko tullut hyviä? On aivan keskiverto hyviä aikoja. Seuraa yhtään. Onko oliko ongelmia? Ei oo mitään. Konepelti aukesi oikealta puolelta yhdessä kohtaa, mutta ei onneksi. Joo. Jotain nippareilla kiinni. Joo, tämähän on huolto. Nyt ruvetaan ruuaamaan. No, tuollaisen rännin, tommonen viikinlaini. Mä tuossa just istuttiin tuolla katsomossa tuollaisella isolla painavalla autolla, niin sillä on pikkusen vaikea viekki joku etuvetoinen menneisellä tällä. Tuli se hyppy sinne, mä luotin ensimmäisen, että vittu en löysää. Aivan täyttä siihen. Ja loikkas sinne, ai jästä mä nautin. Vähän kamelia, niin koko poraneen. Saa pääsee tutuksi. Sitten kun nyt siellä on joku kempin penkki, niin se on liian takana. Kun ajoaseet on sillä niin kuin istut posliin. Ei oo sanoja. Voi ihan tämä rentti kesken pätkän. Puoli minuuttia menimme sinut tätä paikalleen tänne. Vauhti nollaa suoralla. Pitkä suoraan vauhti nollaa. Ja siitä uudesta kelaamaan saada tuokata verran kuin jauhopää. Mutta oli ihan hauska. Siinä nyt pelata ykkösellä. Piti vaan sanoa, mihin kääntyy. Kakkonen meni hyvin. Kolmonen meni muuten helvetin hyvin, mutta siinä oli tuo tilanne, että tämä lensi kakkosellakin pari kertaa. Se löi kolmosvaihteen sisään, niin nyrkki osui tohon ja tämä lensi kutsi. Niin päävirta katkaisi. Mä piti kolmosella kiittää sitä näin. Ai jaa. Pätkän. Nuottivihkoja tai tuo työkirjan puhelin kädessä. Pönssi sanoi, että tykkää kun mä ajataan. Joo. Sitä oikealla tavalla. Mä sanon vaan, että mennään vaan. Teillä on kokonaisajassa Jarnon kanssa sekunnin eroa. Jos ei ota huomioon tuota. Niin, ja siinä meni 30 sekuntia varmaan. Teillä on niinkö 31 sekuntia eroa nyt. On tuo vetomies. Herran Jumala tuo ajaa hyvin. Tosella niin varmaan 5 autoa ojassa. Se on lyhyt. Ai jaa. Siellä oli kuule ladaa ja kaikkia ja tää on kyllä jauhopää vetämään. Aivan jauhopää. Sä voitti 2020 oman luokkassa täällä. Joo, on kyllä. On vetomies. Ensimmäinen pätkä se röykky, niin putki poikki ja seokset päin. Etkö nää kuullut? Kuuntelepa miten se käy. Laittaa se sinne ja toinen yhtään laittaa. Lopuksi näkisiä rukkasi väärinpäin. Aivan hirviä lämmin. Sen nuotin mä sanoin väärin sinne, tästä oikealle. Ei kun vittu vasemmalla. Meni väärin. Joo, yksi meni väärin. Mutta mä näin, että se kääntyisi oikealle, mutta se kääntyi vasemmalla. Joo. 2-3 kertaa Jönssi kysyi mun päästä. Onko tämän jälkeen vielä vasen? Se ei niinku, aika hyvin pystyy sanoa, että vasen ja sitten jatkuu ja auki aina mennä vaan. Ja sitten monta tulee semmoista paikkaa, että kun mä en näe yhtään, että kääntyisi kuinka tiukasti, niin otan vähän pois. Sitten kun se ottaa vähän pois, niin ai vittu auki aina mennä vaan. Se on jauhopäähän tuo. Aivan jauhopää. Tuo on koko ajan poikittain tuo auto. Ja liukasta. Se vetää ihan lappulaskiossa koko ajan. Ei se riftingistä tarvitse. No ei se riftingistä tarvitse. Mutta aivan siis... Tää tulee piuhalle. Mutta välittömästi etäpätkäinen tuli. Eihän tullut vauhti miltä vaikka sä vätki kaukana rajoittamassa. Ei, ja sitä mä ihmettelenkin. Mä katsoin sitä kepsinopeutta. Mennäänkö oikeesti näin lujaa? Se on jotenkin tuli semmonen putkinen, että mä pystyn kattoo ihan helvetin kauas jo. Mä päläpätän kuin Runeberg koko ajan. Sitten nauretaan välillä. Mä en muuta kuin nauranut. Mä haluan niinkö pikkusen. Aina kun ne rajoittiminen, täällä kaikki kattuu. Niinku semmosia 5 sekunnin Kuinka paljon tulee kirosanoja väliin? Ei yhtään. Ei yhtään kirosanoja. Mutta on liukasta. Mä en tiedä mitään maailman parasta hommaa kuin rifting ja ralli. Kahta asiaa elämässä on sitä maailmaa. No, hyvältä ekapaikkaan jälkeen. Pallaanko ne kaikki? Ei on nuoteja tälle pätkälle.
Ui. Jäikö siis? Kiitos! Tästä kun me kohta lähdetään, niin mulla on semmonen voittajafiilis sitten. Tästä on vaan Se on. Ei se nyt pahasti enää oo kiinni, mutta EK6 keskeytyksen syy tekninen vika. Olihan se mukavaa. Olihan se tekniikku, ei mennyt kakkonen idea. Niin oli tekninen vika, ei mennyt kakkonen pesään ja tultiin tuosta vastaheitolla ja nuottihan ei ollut myöhässä. Ei todellakaan. Vastaheitolla tosta ei mennyt kakkonen pesään. Vittu, no nyt lykätään taas. Äly haise! Suoraan maalin ja lähtee Seistalaan. Noniin, kerro! 4. sija meidän luokassa. Hieno laji, hyvä. Kyllä. Hyvinhän se meni. Tällä radalla Mitä työ teitte siellä penkalla? käytiin kattelemaan, oliko varje kypsiä. Se vaan lähti. Ei se maalin jälkeen vasumni oikea ja otin vaan sen liian sisältä, se otti kiinni ja sama, ei kerennyt mukaan, silloin lähdettiin. No, lähetkö uudestaan, jos kutsu käy? Todellakin, eikö me näin sovittukin, että kyllä kun näitä tulee lisää, niin... No niin. Seuraavana jatkisi. Minä ajan. Joo, mä tuun katsomaan. No niin. Ja myö tullaan mukaan. Örniäinen on vielä penkossa kiinni. Joo. Örni, miten meillä menee? Ravi on parhaimmillakin paska. Millään tää vittu ryppäämään. Kyllä, aivan ehdottomasti. Me selvitään tästä Jenssi. No. Ei millään pahalla, mutta kuka mä tiimisen tiskaan niin kiinni. Ja häviä jättä. Kyllä. Mä näen tästä tupaa. Ei silloin mitään hämminkiä. Hyvä se tulee. Pikkusen vähän vielä jäi tuonne. Poseista. Tää on hyvä.